Ympäristöruudussa olemme tänään Multakiveliö, Multapyöleriön satama-alueella. Ja vieraanamme on valtion satamatoimiston ohjeistamispäällikkö, satama-asioiden erikoisasiantuntija, valtiotieteiden maisteri Jaakko Parantainen. Tervetuloa. Terve. Mikä on tämän sataman tila tällä hetkellä? Niin, sen verran mun tarvii nyt sanoa, että mulla on vika paperit. Enkä mä varsinaisesti en juuri nimenomaan tästä kyseistä satama-alueesta en tiedä mitään. Enkä muistakaan satama-alueista. Mutta sen verran voin sanoa, että todistan ikävää tapahtumaa, eli veneet, joita kesällä pidetään erittäin hyvin, niitä putsetaan ja ratsetaan. Talveksi ne jätetään tänne täysin oman onnensa nojaan. Täällä on veneitä, joilla ole kunnon ressua. Järvet on kuitenkin täysin käyttämättä ja vapaat. Maisteri Parantainen, miten teidän mielestänne kansalaisten tulisi tässä tilanteessa muuttaa toimintamuotojaan veneilyn ja satamatoiminnan suhteen? Niin, mun mielestä vene on kuitenkin se on hyötylaite. Veneellä pitäisi mun mielestä ajaa, koska vene tykkää, että sillä ajetaan.